huulitempun. Joo. Jotakin Ja tosi söpöä. Eli nähdään kohta, kun mä näytän teille tosi söpöä yksisarvista. En mä oikeastaan tiedä, mitä mä sanoisin, mutta mennään suoraan tekemään Eli nyt mentiin temppuja. tähän asiaan. Yksisarvis pehmälelulla, joka on tyhjä lelulla. Yksisarvisen, tai mikä tieteellä onkin. Ja sit, jos teillä on tämmönen pyörivä tuoli, joka pyörii näin, niin laittakaa se semmoseen. Ja sit alkaa vähän pyörittää tätä. Näin. Sitten se voi tehdä voltin, noin. Tai sitten voitte tehdä vaan näin, jos te haluatte. Tai jos te haluatte tehdä niin, että se yksisarvinen haluu esim. Niinku, jos te haluatte, että se yksisarvisen pitää tehdä kuperkeikka, niin te voitte tehdä näin. Nyt tää Ana teki ton kuperkeikan. Eli näin vaan niinku. Tai jos te haluatte, että sen pitää olla ilmassa, niin te voitte tehdä sen ilmassa. Mutta se olisi niinku pikkasen voltti, mutta ei se haittaa. Joo, no tämmöset ehkä oli hyvä.